Kotopro on hirveän simppeli, sillä saa selkeitä ja siistejä raportteja. Mä oon Jouni Vuorma, isännöinti Vuormalta. Me ollaan täällä Asunto Oy Oulun Friidassa ja ollaan tekemässä täällä kiinteistökierrosta. Täällä palaa joku hälytysvalo. Laitetaanpa huollolle viestiä. Jaa, tää on ruvennut taas vuotamaan. Napatamme tästä kuvaa, niin saa rakennusliike käydä korjailemassa. Täällä on ihan siistin näköistä. Kaikki kunnossa. Pitäisi olevan tuolla asukkaan irtaimistovaraston puolella tuo termostaatti. Napataanpa asukkaalle sitä kuvaa, niin jos se kehtaisi puottaa vähän lämpötilaa. Tää on kyllä kätevä tää Kotopro. Tällä saa kaikki huomiot ylös. Jotenkin on vähän epäsiistin näköinen tää lattia. Lattioihin syytä tehdä peruspesut ja vahaukset. Laitetaanpa hallitukselle ehdotusta, jos tilattaisiin semmonen tähän. Kotopro on hirveän helppo käyttää. Siitä ei muuta kuin nappaa kuvaan, puhesyötöllä tekstin suoraan kierroksen jälkeen, niin raportti on lähetyskelpoinen. Kotopron myötä isännöintipalvelua ja isännöitsijän asiantuntemusta on saatu paljon paremmin tuotua hallitukselle näkyville. Me isännöinti Vuormalla arvostetaan sitä, että meidän isännöitsijä tuntee omat kohteet ja kyllä siihen pitää olla myös hyvät työvälineet, että millä sä voit raportoida niistä sun havainnoista hallituksille. Mä suosittelen kaikkia isännöitsijöitä käyttämään kiinteistökierroksilla Kotoprota. Saadaan oikeasti sitä hyvää isännöintityötä näkyville.